Missä se oli silloin, kun kuulit, että te CJ. opettaa? Katsomassa Jyrkiä. No miltä se tuntui? Elämä otettiin pohja pois. Pahalta. Vitun pahalta. No miten se nyt jatkuu tästä? En mä tiedä. Kai se jotenkin jatkuu. Luuletko, että sulla vielä jatkuu elämä samanlaisena, vaikka CJ. mennyt? Ei se jatku samanlaisena. En mä tiedä vielä minkälaisena se jatkuu, mutta ei ainakaan samanlaisena. No mitä Thy art is on murder. antanut sulle? Melkein kaiken mahdollisen positiivisen maailmassa. Ei, Voiko tulla koskaan sulle mitään muuta yhtä tärkeää juttua kuin Thy art is murder. ei ikinä. Ei koskaan. Thy art is murder. että on kuulemma perustamassa puhelinta ainakin Englantiin ja Saksaan omat puhelimet, johon voi fanit soittaa ja kysellä jätkiltä Henkkoa. Aiotko irauttaa ja mitä kysyä? Ne ainakin soittaa. Sanokoon mutsi mitä sanoo. Tappako. Ei mua en paljon väliä, vaikka joku tulisi ja ampuis mut nyt. Sait se viime yönä nukuttua? No en tosiaan. No mitä se teit? Itkin. Ootteko te syönyt? Ei. Oot sekäs syönyt? Ei oikeesti. Mitä teidän, onko teidän kaveritkin Thy art is murder. faneja? Osa. Suurin, siis lähimmät ystävät. No, yleensä kun ihminen kuolee, niin on hautajaiset. Onko teillä CJ. sille jonkinlaiset hajoamiset? CJ. On kuollut. Siis hajoamiset, se... En mä tiedä. Ei tässä nyt auta muuta kuin itkeä.